1940–1945 ainakin 1,1 miljoonaa ihmistä kuoli täällä. Joka vuosi noin 2 miljoonaa ihmistä vierailee tässä karussa paikassa. Tänään olen Auschwitzissa. Auschwitz-Birkenau koostuu 2 paikasta, Auschwitz 1 ja Birkenausta, tai Auschwitz 2. Täällä oli Auschwitzin hallinto ja vankila, jossa oli noin 16 000 vankia. Täällä tehtiin myös erilaisia ihmiskokeita. Muun muassa vankeihin tartutettiin tarkoituksella tauteja, kuten malaria, lavantauti ja tuberkuloosi. Sitten heitä hoidettiin tuntemattomilla kokeellisilla lääkkeillä, mikä johti hyvin usein kuolemaan. Mengele oli etenkin kiinnostunut kaksosista. Heidän silmiin ruiskutettiin myrkkyjä, jotta heidän silmien väri muuttuisi. Yhdistämällä verisuonia, ompelemalla heitä yhteen tai leikkelemällä heitä vain verratakseen heidän ruumiita. Kaikki tämä tehtiin ilman puudutusta. Täällä myös testattiin syklon B-kaasua, jota käytettiin myöhemmin kaasukammioissa ihmisten tappamiseen. Kun juutalaisia alettiin viemään kodeistaan ja tuomaan Auschwitziin, heille sanottiin, että heidät siirretään muualle ja vain kaikista arvokkaimmat tavarat voi ottaa mukaan. Matkalaukut merkattiin ja näin ollen heille jää mielikuva, että he saavat nämä myöhemmin takaisin. Leirille jouduttuaan kaikki omaisuus otettiin pois. Arvoesineet, silmälasit, proteesit, kengät, ja vaatteet. Jopa heidän hiukset ajeltiin. Näitä käytettiin muun muassa patjojen ja vaatteiden valmistukseen. Täällä on yhdessä huoneessa nähtävillä ihmisten hiuksia, mutta siellä kuvaaminen on ehdottomasti kielletty. Täällä osa pysyy hengissä vain 2 kuukautta. He kuoli nälkään, tauteihin, lääketieteellisiin kokeisiin tai heidät teloitettiin tässä kuoleman seinällä. 1941 aloitettiin käyttämään kaasukammiota ja krematoriota. Tarkoituksena tuhota kaikki juutalaiset Euroopasta. 1942 Auschwitz 1 kaasukammio suljettiin ja Auschwitz 2 avattiin 4 paljon suurempaa kaasukammiota ja krematoriota. Nämä oli toiminnassa yötä päivään. Birkenau eli kuolemanleiri sijaitsee noin 2 kilometriä Auschwitz 1. 300 parakkia, jossa oli koko ajan noin 100 000 vankia. Kun ihmiset tuotiin tänne junilla, heidät eroteltiin välittömästi. Erottelun jälkeen perheet eivät enää ikinä tavanneet toisiaan. Naiset ja lapset, sairaat, vammaiset, vanhemmat. Jos olit 35-vuotias, saatoit olla liian vanha. Erottelun jälkeen heidät ohjattiin suihkuun, tai näin he luulivat. He kävelivät suoraan kaasukammioon, ja tämän jälkeen heidän ruumiinsa poltettiin. Vain nuoret, hyväkuntoiset miehet valittiin työleirille. Työleirille joutuneet siirrettiin parakkeihin. Yhdessä parakissa asui noin 400 ihmistä. Leirillä ihmiset pysyvät hengissä muutamista viikoista muutamiin kuukausiin. Nälkä, kylmyys, sairaudet ja taudit tappoi ihmisiä hyvin nopeasti.
1944 loppuvuodesta Neuvostoliitto alkoi lähestyä Auschwitzia ja natsit alkoivat tuhota todisteita. Kaikki 4 kaasukammiota ja krematoria räjäytettiin, parakit purettiin ja kaikki puutavara otettiin mukaan. Tästä syystä parakeista on vain tiiliset piiput pystyssä. Kaasukammio krematori Auschwitz 1 säilyi, koska silloinen Auschwitzin johtaja halusi pitää sen komentokeskuksena. – 17. tammikuuta 1945 natsit aloittivat vankien evakuoinnin. Arviolta 60 000 vankia joutui kuolemanmarssille kohti Saksaa. 27. tammikuuta Neuvostoliitto sai alueet haltuun ja vapautti noin 7 000, joista lapsia oli noin 200. Valitettavasti hoidoista huolimatta iso osa menehtyi vielä tämänkin jälkeen.